pilkkiin. Joo, eli nämä on tullut verkkokaappoihin nyt. Rootlessin Isaac Head. Eli jikipilkintä tarkoitettu jikipäjä varsinkin Small Fishille. Small Fishille suunniteltu. Mulla on jokkaisessa vapaassa melkein siellä erikokoinen jiki ja tämmöisessä rasiassa valmis rikattu sitten näitä, niin siitä saa kätevästi sitten. Ja tämä jikipehän on erittäin hyvin uiva. Tuossa on tuommoinen harjanne vielä. Erittäin hyvin uiva. Multakin on kyselty, että onko tämä kopio Jesse Mamposta, niin tämä ei ole Mampon kopio, että tämä jikipehän on ihan erinäköinen. Se on littana, mutta tämä on ihan eri muotoinen. Ja tämä kiinnityskohta on, tämä on saman näköinen, mutta tämä on ihan eri jikipeä kuin Mampo, että eihän tämä Mampo nähnykkä. Nähnykkä, ja tässä on erittäin hyvä uinti. Uinti ja uipi tekkö laajan kierroksen ennen kuin se pallo takaisin. Aika tasurimainen uinti, sanoisin. Ja näillä sitä sitten, näilläpä sitä jatketaan sitten harjoituksia ja näin. Ja koko ajan löytyy isompi, saa iso ja pieni ja ihan pienimpään 3-senttisenkin löytyy, ihan kaikki löytyy koot, että Rootlessin verkkokaupasta tai jälleen myyjiltähän sitä saapi. No niin, aloitellaan tästä tammikuun jaksoa ja uuden vuoden, uusi vuosi alkanut ja tämän vuoden puolella mennäänkin sitten Tinger Dogille ja siinä on loput tavarat. Elikkä mulla on tämmössä kippikärrissä tämä pikkuinen kippikärri hommasin ja tässä sitten kulettelen tämä Tingeri. Kyllähän se tuossa ei varmaan aattoinkin soppii, mutta siinä on vaan se homma sitten, että se joka kerta sullaa tuonne aattoon ja sinne kun tullaan hirveästi lunta, niin järkevämpi oli laitto hommata kärri. Ja pulukat soppii tähän kanssa samma ja reput ja muut sop sitten kuljettua tulee kontissa. Eihän siinä lähettää kohti jäälle tuonne ja tutkimaan, että löydettäisikö sitä kaloa kallua. Nyt on 19 astetta pakkasta. Pikkusen rupeaa veksi lunta, saattaa jopa laahtua vähän, mutta aika kovaa pakkasta se vielä on tässä. Siinä tuli ihan hyvä vilekkala. Nyt ei se ole kaikku, vaan näkymään tuota jikiä, että eikö se näytä, kun se onko se niin matala tästä, miksi se ei näytä tuota jikiä. Siellä tuntuu olevan ahventa kuin nykki. On! On kahtukke! Iru jää kiinni tuohon. Onpa pii, tuo on iru iso. Mutta selvästi on tässä nyt niin kalloa, vaikka nyt ei kaijussa näekään mitään, niin nyt sieltä otti, kato, on aika piehän tämä. Pien se oli tämä, joka leikki tässä. Kaatokke. Tuli hyvä kohde aave. Ihan kokonaan pitää suuhun. Toisen reijän tein nyt tähän sulalle alueelle. Hyvin otti kiinni. Ja siinä on Rootlessin jikipilkki pian hyvin. Siellä on toinen alla näköjään. Äkkiä. Siellä on toinen tuolla. Huomasiko se?
Joo, siinä nyt on, mitä tänne laikulta lähti irti. Laikusta nyt irtos, että nyt kun se alkaa, nyt on plussakeli ollut ja pikkuhiljaa kun se alkaa, niin tekemään näitä laikkuja tänne, ja sitten jos ei muuta, niin sitä pitää itse tehdä, mutta parhaimpia on nuo luonnonlaikut. Tuolla se antoi nyt, katsotaan miten se rupee tuohon laikulle lattautumaan, nyt kun se on vasta tullut, niin miten sitä jatkossa tullut, koitetaan uudestaan vielä. Näin. Ei pysy. Vähän on ollut rouvanen otti. Nyt on 3 sentin smalvis. Nyt on 3 sentin perus. Siellä vilahti. Nyt taittaa tulla. Pikku nypy tuossa. Otti se kiinni. Katsokki. Ihan hyvä. Nyt on ihan hyvä vilekalaaja. En muista monesko laikku on nyt varmaan 5. Pieneltä laikulta niin. Otti tuossa. Katsokki. Katsokki. On. Hyvä. 3 senttisellä kokonaisuus. Elikkä päivän 5. laikku varmaan, mitä minä kierrän läpi, ja ennen puolta päivää, että tuo puolen päivä seotu on yleensä ollut sitä parasta ottiaikko, niin missäs en näe nyt jikii tuossa ruuussa. Nyt pilasin, vähän huonosti on tuo anturi nyt. Vähän pienempi. Otetaan saada tuo anturi tuohon sillä, että se näkyy tuo jiki tuossa koko ajan. En jää nyt oikein mitään. Oho, tuas näppätti. Vieläkään en näe jikiä, että missä se on. Enkä niä kyllä kalojakkaan. Tuolla näkyy. Tuolla on kaloja. Nyt tullaan jikille. Tuosta tullaan tuossa. Tuolla on minun jiki, tuolla on kala. Tuossa on ihan jikissä kiinni nyt. Nostetaanpa ylemmäs, lähtökö. Ei. Tuossa joo, tuossa alapuolella on. Nyt ei! Ai ja kuulee kovasti. No ota, ota. Ei millään. Ei millään. Nyt ottaa. Ai ja kuulee kovasti. Katsokki. Hyvää aamu. On. Pikkusen antoi vahtia tulle, niin otti heti, löi kovasti kiinni. Aha. Tuossa tuli.
tää on viisi. No niin, eli luonnon laikku. Luonnon tekemä laikku antaa mennä, niin mitä, niin hyvät kalathan siitä tuli. Ihan hyvää, kun on vilekallo, että tuota, kannattaa nyt niitä laikkuja itse tehdä, sekä sitten jos luono on syntynyt itsestä näitä laikkualueita, niin kyllä se sinne sen kalan kerätä. Ihan turha, tuota hangesta on ihan turha pilikkiä hankia. Siellä missä ei ole lunta tai on vähän lunta ja tullut tämmöstä laikko, niin hyviä kaloja suopi. Minäkään tuossa vielä, nyt kun minä lähden, niin käyn yhden paikan vielä koettamassa. Muuten loppuu jakso tähän, mutta siitä jos tullut vielä jotain, otetaan tietenkin naalu. Perusteisiin jikipiät löytyy, jikipilikkipiät, niin Aisheriti, ruttasin verkkokaapasta, voi olla kaahtamassa ja näin. Ja tuota, ei mitään. Lopetellaan pikkuhiljaa jakso näihin tunnelmiin ja katsotaan vielä tulluko viimeiseltä laikulta, minkä käyn tuossa päivän viettäis kaahtamassa. Minä olen tänne semmoisen. On tässä ainakin 5 laikkua tullut kierrettyä ja näin, niin katsotaan vielä yksi ja sen jälkeen ei muuta kuin, jos ei sieltä tullut tapahtumia ennen tule tälle pätkälle, niin se on sitten näihin kuvia tunnelmia seuraava jakso.